jääkaappiin tai sitten, no meillä on tossa tosi tehokas... Koodaus menee sitten silleen, että vihreä lauta on pihan... Ja mitkä on liossa ja... Tohon aodan vai? Kylke, mitä se oli? Tässä oli vissiin. Ja kun on terävä puukko, niin silloin ei itketä. No ne. Tää on file ja tää oli lammas. Jyvä. Ja sipuli ja valkos. Heti tuli mieleen, että ohranjyvä. Oliko tuo varattu mitä vaan? Ei, tästä lähtee se osmumakkara. Mm, se lähtee nyt. Se on ensimmäinen leikkaus. Siitä lähti. Nyt lähti historiallinen makkara siinä. Nyt kuulen, Lintunen, että tuossa leikkauksessa lähti Imatran nousu. Pitääks tämän kehuun näin hirveesti? Ei vissiin. Yeah. Mitäs täällä tulee? Juusto. Savujuusto. Savujuusto. Pippuri perkele. Nyt tulee Jukalle semmoset myrkyt täältä. Lähtee lento. Tää on nyt italialainen makkarafrässi. Tässä nähdään, että miten vaikea työ, että saa putkesta tulemaan. Joo. Se voitaisiin se liukasti nyt ottaa tähän. Noin se liukasti. Mä luulin, että hän otetaan tämän sisäpuolesta. Tää on tärkeä työvaihe. Oh. Kyllä. Kestääkö tää tuommoinen? Saanko tätä suolta ihan kaupassa? Pystyisikö tuonne suoleen laittaa sisään sen? Sekotukset. Ja sitten ennen kuin laitetaan tuonne, niin katsotaan. Karvuahan siellä pitää olla varmasti. Se on huonompi tuo. Sitten pannaan sitä. No, tämä on auto. Se on auto. Tätä on 190 grammaa. Se on hivuoma. Miten se on laadittu? Ei ole sitä, ei ole. On mulla parempi käsillä. Teelusikalla. Ja lopeenoa teelusikalla. Kunnolla vaatsevan maista. No, jokohan rupeis olemaan. Siitä on hyvä. Mahdollisimman ohuaksi painaset sen siihen, niin sitten kyksyn nopeasti. Hellä varaa. Mut nyt sit tässä vaiheessa niinku voi jo katsoa, että minkälainen massa siitä tulee. Kun se... Osmon makkara, numero ykkönen. Aika uuden. Eli tää löysyys on sopiva, sanoi Jukka. Selvä. Ei muuta kuin truuttiin vaan. Truuttiin vaan sitten. Kato tuolla tänne pieni. No niin. Ai vitsi, että näyttää hyvältä. Nyt vaan silleen, että se ilma pääsee sieltä pois. Joo. Ja nyt päästä sinne jo tulemaan. Hei. Suolaa sinne ei yhtään. Silleen, että tuolta saa nuo ylimääräiset ilmat pois. Ihan mielestä. Sataisen vehettä. Joko loppu? Se enemmän kuin se on Italiassa. Tuleeko se? Ai niin, siinä vaihtuu, kato toi. Joo, tässä joo. Loppu tää. Italiassa lakoaikana tehty. Sitten tuli tommonen. Nyt vois oikeastaan... Mitähän se taas on? Tossa. Näin. Sä nyt se tiedät, mikä näin. Näilläkin vissiin pannaan solmuksen toiseksi päälle. Käy tässä kanssa. Joo. Sehän alkaa jo näyttää makkaraa. Se on. Raskeleista. Tässä on nyt... Siinä on 70. Pistä vaan, niin mä laitan täältä lisää tulemaan. Hönkää siihen.
Näköjään. Mahtavan kuvaitus, katso ton pullava toi yksi. Uskomattoman komea näköinen näin omasta silmästä. Tuttahan tulee. Nyt lähtee. Sehän tulee jalotentään. Perätiukka. Se tulee, kato. Ai et. Mukaan. Kyllä nyt tulee. Ja tuota, kohta loppuu suoli. Otetaan tää nyt ensiksi pois tästä. Yks nypy vielä. Tosi hyvä. No niin, ja nyt siinä on ensimmäinen osuus. Sitten vaihdetaan suolta. Osmo A1. Ihan on isänsä näköinen. A1. Mä oon siinä naama eteen. Ropetetaan isä ja poika. Sikarin paikka. Tässähän tää sikari on tulos. Tää on kyllä mielenkiintoinen tää meidänkin nyt koko systeemi, että nyt se selvisi se Osmon synty. Niin. Puuko kanssa. Parit makkarat poikasti pörkäli. Talonsavu. Talonsavu. Joo. Tää on ihan kuin tehtaat. Tuo on aika luonnonmukaista puhua. Joo, joo. Ota sieltä tiukka. Oi, pörkäli! Se oli se. Tää on nimittäin. Joo, tää kannattaa vetää sitä vähän lähemmästä. Se kato, niin jos ei enää liiku. Se jää junttura. Voila. Sitä tuota ohraa. Nyt lähtee Osmo Vankkaran kyllä. Jäähtymään ja paistamista. Tuolla. Nää on niitä jonkun muun ensimmäistä satsia. Mä vaan vai jotain mitälien makkaroita. Mitälien makkaroita nää, nää ei oo niinku vielä. Varsinaisia olleet. Me sitten jäi, se on silloin viikolla. Aha. Tuo. Ei oo, paljon tekee. Miltä näyttää? Hyvä. Hyvä. Oikein. Ei mitään ylimääräisiä makuja sinne. Joko nyt olisi Osmo-makkarat jäähtynyt, niin se voi jatkaa. Joo, kyllä näin nyt. No niin. Menee paistoon. Joo. Tuo se Villelle se matka. Ville! Nämä on ihan eri kokoisia. Nämä pitää tälleen laittaakin, ettei siinä ole mitään järjestelmällisyyttä. Se on ihan random. Tässä on tää lenkki sitten. Joo, sinne kun ei hirveen lähelle laita. Joo, eikö se? Pidetään tuohon väliin. Joo, joo, se on kiva näköinen. Joo, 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 joo. Nyt tää enää. Kunnia. Painettakin mukana. Mitä yhdessä? Ei, ei. Sillä, ei sillä, sillä vaikka sillä mittarilla. Tuo pientä reikää. Onko liian lähellä? Onko liian lähellä? On tuo, voi. Häntääks kaljaa? Kyllä ei. Joo, ja sitten tulee varsinainen savu, tulee tuo. Aha. No siis kuvataan. Kuvataan, että jäljet siivotaan. Joo. Totta, no seuraavaan kertaan niin mä otan ruusta tuolta. Niin, meillä olisi mennyt nimittäin esimerkiksi 20 minuuttia, kun on apeloitunut.